Minä olen Maria Sipari, 26-vuotias Lappeenrannasta ja entiseltä ammatilta leipurikonditori ja nyt olen valmistautumassa koulukäynnin aamu- ja iltapäiväkerho-ohjaajaksi. Minulla oli lapsen tosi monta haavetta ammattia ja yksi muun muassa oli just tämä leipominen. Mun ensimmäinen työpaikka elämässäni oli Lappeenrannan Prisman Vatser-myymälän leipomo. Ja minä tykkäsin siitä työstä ihan valtavasti ja työkaverit oli ihan mitä mahtavampia siellä. Meillä muuttui töissä niin työtavat, meillä tuli tosi paljon enemmän niin kuin nostotyötä, niin se rupesi käymään mun alaselkää ja se meni sellainen niin kuin lukkoon, että tuli kipeyttä sinne. Ja siinä vaiheessa silloin esimies sanoi minulle, että nyt Maria, että nyt lähde hakemaan sitä uudelleen kouluttautumista. No alkuun siis totta kai tuli semmoinen apua, että mitä tässä tulee, kun oli varma työpaikka ollut. Että minä en halua niin kuin jäädä tyhjän päälle. No asiat eteni tosi nopeasti. Niin kuin toi Vatser-yhtiö, niin oli heti, että Maria nyt vaan niin kuin uudelleen koulutusta hakemaan sinulle. No siitä seurasi sitten se, että tulin tähän Katja Noposelle. Ja sitten niin kuin kyseli että, ja otti vähän niin kuin tietoa, että kuka minä olen, mistä minä tykkään. Mikä olisi niin kuin nyt se uusi ammatti, mitä minä lähtisin niin kuin hakemaan. No se tuli tosi nopeasti sieltä, että se et niinku tosi vahvasti nousi se sosiaalipuoli, koska niinku oikeasti minulla on niinku sydämellä ollut niinku tosi vahvasti, että minä haluan niinku auttaa lapsia ja nuoria. Minulla jäi tosi mahtava kokemus, minulla oli oikeasti tosi mahtavat uravalmentajat siellä ja asiat vaan eteni tosi vauhikkaasti ja ne auttoi, minä sain ihan mahtavaa apua sieltä ja ne kuunteli ja minä sain kertoa just sellaisia tuntemuksia, mitä minulla oli sydämellä. No siitä konkreettisesti rupesi tapahtua se, että sitten ruvettiin hakemaan niin kuin tätä työharjoittelujaksoa, että me lähtisin kokeilemaan tätä niin kuin alaa. Ja sitten siinä niin kuin minulla itselleni heti niin kuin nousi niin kuin, että ala-aste, se entinen minun ala-aste, minkä minä olen itse käynyt, että minusta olisi niin mahtava päästä sinne. Työuravalmentaja soitti sinne ja ne sopi, että joo, tänne vaan Maria. Ja minä tiedän, että minä olen oikeassa paikassa nyt tekemässä oikeita työtä. Ja lapset on sanonut, tullut ihan sanomaan sitäkin konkreettisesti, Maria, että sinun luokse on niin helppo tulla, että sinä ymmärrät heitä ja olet aina niin kuin valmis auttamaan. No kyllä minä nyt valitsisin tämän koulukäynnin ja aamu-iltapäiväkerho-ohjaajan kyllä ihan varmasti. Ja se, että se pääsi näkemään, miten joku lapsi oppii jotakin, niin se oppimisen ne riemut, kun se ratkaisee jonkun ongelman. Se on parasta kiitosta. Mulla on tosi paljon haaveita ja mulla on tosi paljon unelmia mun sydämellä. Ja mulla on erityisesti sellaiset niin kuin lapset, ketkä on jäänyt vaille niin kuin isä ja äidin niin kuin syliä ja rakkautta. Niin mä koen, että mä pääsen jonakin päivän niin auttamaan kehitysmaissa niitä. Mä haluan antaa heille sitä aitoa rakkautta, mitä jotkut lapset on saattunut ihan kokematta heidän omassa lapsuudessa. Elämäsi parhaat työpäivät. Katja Noponen Oy.